Simon Lindholm pistää juoksupalloa. Ehtiikö Sukunda siihen? Ehtii. Hyvin kääntää vielä paikkaa ja tolpan kautta pistää sisään. No, 5-0. Pallo Kongopelle tuonne laitaan. Kongope tulee alueelle sisään. Siitä vielä kääntö taaksepäin. Nyt on paikka ja se on 3-0. Kytilä ja Pitkänen toppari parina, kun oli jo paikka ja jatkotilanteessa. Pyrillä siirroilla nousee siitä Ekenäsiin hyökkäykseen. Sukunda tulee edelleenkin, kääntää sinne alueelle.